Pojat, mun kanava on kuolemassa, koska mä oon pelannut sellaista peliä kuin IRL. Te ootte saattanut kuulla siitä, saattaa olla, että ette oo kuullut siitä. Mut siinä tehdään semmosia niinku IRL-juttuja eikä istuta koneella. Mut kuitenkin mä oon tähän kanavaan käyttänyt semmosen 5 vuotta aikaa. Niin, mitä jos pelataan sitä yhtä peliä, millä voi pelastaa mun kanavan? Entä jos mä mä en oo pelannut mitään peliä varmaan 2-3 kuukauteen. En sen jälkeen kun mun streambannit alkoi, koska mä en oikeesti tykkää Fortniteista. Tää on aivan paska peli. Mä oon pelannut tätä kerran Nintendo Switchillä sen jälkeen kun mä sain bannit. Ja sekin oli vaan sen takia se tuli ulos Switchillä. Mä halusin kokeilla sitä. Me tarvitaan Fortnite-titlee, että me voidaan saada näyttökertoja. Mikäs tyllerillä mielessä, kun noin hymyilyttää? Taitaa kyrpää tehdä mielielle ihan väärässä ole. Mulla on semmonen fiilis, että video ei tule millään tasolla vittu mielenkiintoinen, mutta ei se varmaan haittaa, pojat. Meillä on Fortnite-titleissä se riittää. Noniin, vapurapapa. Mä oon ammattipro, niin mä pelaan kaikki asetukset alla. Mikä vittu toi jo? Menkää me tsekkaamaan se. Mä en tiedä kyllä, päästäänkö me tonne asti. Täällä on kyllä hyvä perse. Ei mulla muut lisättävää tähän. Mun mielestä toi on ihan hyvä tämmönen niinku gameplay-kommentaro. Mä näin jotain vitun... En mä oon nähnyt mitään muuta kuin, että tässä oli jossain ne ostoskärryt. Niitä mä nyt kokeillu. Tää tuntuu erilaiselle. Saako vittu kaktuksista puuta? Epärealistinen peli, vittu boikotataan tää. Se on niinku Lil Xanikin sanoi, että vittu pilmaistuis kitlessä. Eli se oli vittu väärässä, tiettekö te? Paska paikka, miten mä... En mä tiedä näin kai. Pyssyäkkiä vittu. Noni, täydellistä. Noniin, gamerit. Nyt mennään, pojat. Tomi Traktori taas puksuttaa. Silloin kun sitä tarvitaan, niin silloin luotetaan. Tomi Traktoriin. En muista sanoja, mut mentiin. Mitä? Pystyykö tästä ampuun läpi? Onks tää ovi auki vai kii? Onks tää ovi auki vai kii? Hui vittu. Kuolle ne. Ei kun tumma ihoinen. No niin, sinne meni. Mun äiti huutaa tuolle, että mä kuolen nälkään. Mä en tiedä, onks tää hyvä vai huono juttu. Jos jollakulla eeppisellä gamerilla on vastauksia tähän, niin lisäkkää niitä tonne kommentteihin. Jos tää video saa 100K, mä teen uuden Fortnite-video, ok? Oliks heavy shotti parempi kuin pumppi? Mä en oo pelannut silloin kun heavy shotti tuli. Mä katsoin tästä jonkun videon, että se olisi parempi. Joten me nyt luotetaan siihen. Ja siihen, että mä muistan oikein. Mikä on hyvin todennäköistä, että mä en muista oikein. Mut heavy kuulostaa paremmalta kuin medium. Et... Oh! Vittu. Hui saatana, säikähdin melkein. Pepe Turpaki, ketä ne kiinnostaa sun mielipiteessä politiikasta? Niin. Drive? Okei. Okay. Pystyykö tuolla poliisiautolla ajaa? Oi vittu, sikki drifti! Gas, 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 got a step on the gas. Oh shit. Mä en halunnut tehdä enää pelivideoita, koska ne on kuoleva genre, jos ei niitä tee Fortniteista, mutta mun kanavakin on kuoleva genre, niin eikä siinä sit. Okei, no. Se oli hyvä, että mä otin ne mukaan, tiettekö sitä? Ui saatana! Mä haluaisin tähän väliin toivottaa hyvää syntymäpäivää Niilo22:lle. Niilo on kyllä yksi suomitupelegendoista. Se on yksi niistä... Tiettekö ihmisistä? Niinku mulla on joku julkisihastus legit Niilo22, se on niin alfa. Oi oi pojat, mikä vittu toi pinkki paska tuolla? Onks se... Miks toi näyttää pinkille? Eikö sen pitänyt olla kel... Vai onks se niinku yöllä? Mitä? Mut tällä kertaa me mennään vaikka tonne. Koska tossa oli viimeksi se vitumainen kraateri, niin nyt sinne on kasvanut puita. Joten... Kyllä. Mä en tiedä saaks mä tästä millään 10 minuuttia, kun mä en tiedä jaksaks mä pelaan niin paljon Fortnitea vittu. Koska tää on aivan perseestä. Mulla on ihan saatana tylsää just nyt. Mut me yritetään. Ja Pepe, turpa kiinni. Minä kävin tässä välissä syömässä nakkikastiketta ja perunamuussia. Ja editoin sen ekan matsi. Mikä tää on? Ai sit saa nämä shieldia. 5 shieldia. Olipa hyvin.
Mun striimaaminen tulee takas ensi kuun 5. päivä. Sitten vois ruveta taas striimailemaan. Ja sit mä nyt tulee kommenteissa vitusti vihaa, kun mä painan tän E. Ootteks valmiina? I. E-sports. Koska tää ampuu nopeammin, niin mä preferaan tätä, koska mä missaan niin paljon. Mä tykkään, kun mä olin ainoa täällä, niin mä sain semmoset ihan semi-hyvät lootit. Onks täällä joku? Halo? Tämä on. Mitä teet? Mitä teet? Yo. What you doing? Saanko mä paska, jos mä vedän nää hiilit täyteen? Nimekään munaa homot kommenteissa. Dab. Sain äskeisessä pelissä 3 tappoa. Pitäisikö meidän ylittää tämä tappoennätys? Wow. Oho. Mä lyön koko ajan ton mun vitun Mouse 1 tohon mun näppäimistöön, niin mä oon vahingossa. Mikä vittu tää on? Mä haluun vähän rähinää. 30 elossa! Eiks tää on vasta eka raja? Spinbottaaks täällä vaan joku? Mä en malta oottaa, että väki tulee taas kertoa kommenteissa, niin kun ne tulee striimeissä, että mun pitäisi laittaa noin building napit jonnekin muuhun kuin noihin F-nappeihin. Mut ne on mul jo hiiressä. Niin. Mut kun mä en oo ottanut niitä pois tosta näppäimistöstä, kun mä en koskaan käyttänyt tota näppäimistöä, niin mä en nyt en näe sitä silleen tarpeelliseksi ottaa niitä pois. En oo ikinä painanut niitä vahingossa. Niin sen takia ne näkyy tossa vielä noi F-napit, vaikka ne on myös hiires mulla. Miten voi missaa näin paljon? Okei, me ollaan kummatkin ihan paskoja pelaa. Tekis toi just 4 elämää. Lakaaks mä vai lakaaks tää? Mitä vittua mä just katoin? Mitä vittua? Ei kun ihan oikeesti, mitä vittua? No ainakin joku on paskempi kuin minä. Se on ihan hyvä juttu. No niin, yksi tappo vielä gamerit ja me ollaan vittu siellä. Epic Gamer Moment, kun mä saan 3 tappoa. Postaan sen Instagramiin ja laitan hashtag Epic Gamer Moment. Seuraakaa mua IGC Snapissa. Mikä vittu tää ääni on? Aha. No niin, gamerit. Mistä me löydettäis 3. tappo? Miten me saatais tästä 10 minuuttia? 17 elos. Mulla menee itseasiassa yllättävän hyvin. Mä kyllä laitan tohon pikkukuvaan Victor Royale, vaikka en voittaiskaan. Noin. Mä hiittaa toi jäi ihan vitusti, koska se näyttää siltä. Okei, nää kummatkin näyttää siltä, että ne osaa pelaa. Niin me ammutaan tota selkää. Ei ammutakaan, koska mä en osu. Okei, hyvä. Ampukaa toisianne. Noni, hyvä. Nyt toi oli Epic Gamer Moment. Se on tuolla alla, right? Jep. Okei, hui vittu. Okei, hui vittu. Epic Gamer Moment. Miksi täällä on näin paljon väkeä? Vittu, et kuumattaa ihan oikeesti. Ihan saatanasti. Ei mua tehty tämmöseen. Eiks tää ollu parempi kuin toi? Hyvä. Meikäläinen lähtee vaan vittuun. Mä ei sinänsä edes kiinnosta enää. Siellä olisi ollut ihan jees luuttia varmaan, mut tää oli ihan hyvä tässä. Niinku kun mä tohon tulee toi, mut en oo damage-numbereit, niin osuuks mä silti. Okei, mä lähden vittuun. Kyllä kiitos. Kommenteihin ei saa postata, että vittu kämpperi, koska tää on taktinen uudelleenarviointi tilanteesta, okei? Okay. Mun tekis kyllä mieli puskee ihan vitusti. Toi kuulosti tosi homolta. Sori, että mä oon Gaattier Alpha. Ja mä vaan puskeen jne. Hyvä. Joku kuolee, kiitos. Okei, okay, nice. Mun lasten raiskauskellari on vielä suojapaikka siis. Saisko ton alas? Okei, se on aika monessa paikkaa kiinni. En mä usko.
Se olisi kyllä aika epic gamer moment, jos sais. Ei, en mä usko, että mä voitan tätä, okei? Okay? Älkää nostako teidän toivoilija ylös, mä oon paska tässä pelissä. Mä laitan Victory Royalen pikkukuvaa joka tapauksessa. Koska tuolla on joku, joka tietää mitä se tekee. Täällä on joku, jota kuumattaa ihan vitusti. Noi. Mä autan tota. Me ollaan kavereita nyt. Oho, mikä vittu toi jo? Oh shit. Miks kaikilla muilla on kaikki kivat lelut? Tää ei oo kivaa. Mitä? MITÄ?! Okei, okay, ei kai siin sitten. Mä olisin kyllä laittanut Victor Royalle pikkukuvaa joka tapauksessa, mut ei kai siin sitten.